Sarjaan. Mä olin Raksalla hommissa, tai itse asiassa mä olin työtön vielä siinä vaiheessa, kun mun broidi näki ilmoituksen, että haetaan roolia. Sen mielestä mä jotenkin sovin siihen hyvin. Ja sitten mä aloitin Raksalla hommat, kun mä olin valmistumassa niin pääsykokeisiin. Ja sitten mulle soitettiin, kun olis mä töissä. Joo, soitettiin, että hei, tuu koekuvauksia. Mä olin, että okei, voimme tulla. Mä ajattelin, että pääsee Ismon taustalle kauppaan, hengailemaan tai jotain. Sitten tuli koekuvauksia ja siitä meni pari päivää, niin sitten mulle soitettiin, että onko sun passi kondiksessa, että voit lähdet Vilnaan. 4 kuukautta tehtiin silloin sopimusta. Tässä sitä ollaan. Niin. No joo. Miten salatuissa elämissä näytteleminen vaikuttanut elämään? No kyllä se ei sitä voi kiistää, etteikö se olisi vaikuttanut elämään se, että porukka tunnistaa ja niin kuin tuolla kadulla kun liikkuu ja viikonloppuna kun menee tuolla. Että kyllä sitä ehkä pitää vähän funtsia, että mitä tekee ja mitä vaikka sosiaalisessa mediassakin niin kuin sanoo ja näin. Mutta ja tietysti sitten mahdollistanut myös, että harva duuni on semmoinen, että pystyy tekemään näin hyvin niin kuin opiskelujen ohella ja pystyisi matkustelemaan silti ja niin kuin pystyisi asumaan niin kuin yksin ja tällä tavalla. Että tämä on mahdollistanut paljon eri asioita yleisesti elämässä. Että kyllä niin kuin, vaikka siinä nyt onkin sitä, että pitää funtsia vähän mitä tekee, niin kuin silti kuitenkin tosi positiivisesti vaikuttanut kaikin puolin. Kyllä se ehkä vähän enemmän antaa kuin ottaa. Joo, kyllä se niin on. Kyllä mä vuoden on tässä ehtinyt yksin asumaan ja sen verran mä voin valottaa tätä asiaa, että Töölössä asun tosiaan Helsingissä. Ja vuoden ehtinyt tosiaan nyt. Kyllä. Jasminilta oli vielä sellainen, että katsoitko salkkareita ennen kuin tulit sarjaan? Joo, siis kyllä mä oon ihan kattonut aina. Et oikeastaan... En. Enää en oikeastaan kato, koska se tuntuu niin hassulta, kun jotenkin kun nyt tuntee kaikki. Niin. Mut siis on kattonut pitkään. Mutta sitä on kyllä vaikea katsoa sarjana enää. Niin, koska siitä on mennyt se illuusio nyt ihan kokonaan pois. Koska ennen mä olin niinku aina ihan, että oh my god, et Kiri putosi parvekkeelta, että eikä melkein niinku valvoi seuraavaan yön. niin, nyt ei ole enää sellaista, kun sen jotenkin niin tietää, miten se on tehty. Sitten vielä Eeviltä viimeisenä, että ketkä on omat lempihahmosi salkkareissa? Vähän sosiaalista painetta tässä. Lempihahmot. Mun on kyllä pakko myöntää, että mä tykkään ihan hirveästi Jannesta. Janne on hyvin kirjoitettu hahmo, eikä pelkästään silleen, että koska mä nyt oon Hemmo Frendi, niin mä sanoin, että Janne on paras. Mutta siis se on hyvin kirjoitettu hahmo, jota samanlaisia ihmisiä varmasti löytyy Suomesta aika paljon. Sitten lempihahmoja, no Ismo. Ipe on legendaarinen. No mä tiedän. Ei ehkä muita. Okei, tässä oli kaikki kysymykset. Kiitos kaikille näyttelijöille. Kiitos. Danke schön.